Suntec 940 Pro Arctic sisältää riista- ja valvontakameran parhaat ominaisuudet ilman kompromisseja. Kameran käyttöönotto ja hallinta onnistuu helppokäyttöisellä suomenkielisellä kännykkäapplikaatiolla. Appin kautta voidaan katsoa reaaliaikaista näkymää sekä säätää kameran asetuksia. Kun kamera tunnistaa liikettä, se tekee hälytyksen kännykkään ja tallentaa tapahtumat sovellukseen sekä muistikortille valittujen asetusten mukaan. Kamera sisältää 10 000 mAh litium-akun. Akku on irrotettavissa ja tarvittaessa akku voidaan korvata paristoilla. Testeissä akku on osoittautunut toimivaksi myös ääriolosuhteissa. Testattu napapiirillä talvena 23–24, jopa -35 asteen pakkasissa. Kamera voidaan kytkeä myös ulkoiseen 12 voltin virtalähteeseen, esimerkiksi lähes kaikkiin ajoneuvoakkuihin. Voit siis kätevästi käyttää loppuun vanhat autojen ja traktorien akut tai asentaa kameran ajoneuvoon tarkkailemaan omaisuuttasi. Arctic-malli vain meiltä. Sen kehityksessä on otettu huomioon arktiset ääriolosuhteet kuten sateet, pakkaset ja lämpötilavaihtelut. Kamera on todella simppeli käytettäväksi, sopii siis hyvin myös ensikertalaiselle. Asentaminen ei vaadi aikaisempaa kokemusta tai ohjelmistoinsinöörin osaamista. SMTP-protokollaan tarrautuneella YKällä on mahdollisuus myös naputella manuaaliset asetukset oman palvelimen kautta.